No niin, moi. Se on Olavi, joka on pelaajattava, moi. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole näitä jostain kumman syystä tehneet. Mutta nyt oli vuoden viimeinen tämmönen torstaini kautta tarina video. Elikkä mä kerron teille siitä, kun mä olin samalla koulussa yötä. No, aloitetaan. Se oli jo... Me mentiin yhden mun kaverin kanssa, sanotaan vaikka, että hänen nimensä oli minkä nimen? Minä vähän nimen mä tähän keksisin. Sanotaan vaikka, että hän oli. Hän oli vaikka... Eve. Joo, Eve. Kyllä. Hän oli Eve nimeltään ja tosiaan Eveen kanssa päätettiin, että mennään tosiaan Eve olisi mun kanssa luokalla ja tosiaan Even kanssa päätettiin, että mennään käymään tuossa koululla, kun oltiin pienen koulun pihalla joku 10-11 aikaa. Ja meillä oli semmoinen jämmä avain sinne kouluun, jolloin me sitten päästiin sinne sisään semmoinen vähän niin kuin lätkä, tai mikä se ikinä on. Semmoinen kuitenkin, ja eikä avain, jolloin päästiin sisään. Ja me sitten päästiin sinne koulun sisälle ja se oli jostain kumman syystä auki, se ovi. Me ihmeteltiin, että miten tää voi olla auki. Mutta se oli jostain kumman syystä auki, se ovi. Ovi auki. Joo, ja sitten me tosiaan mentiin hissiin ja mentiin yläkertaan. Ja mulla on teille tähän väliin todistaa, että me oltiin yöllä salakoulussa. Mä pistän nyt tähän kuvan nyt. Ja nyt tässä näette, niin siellä on meikäläinen siellä. Joo, ja sitten me Elen kanssa oltiin siellä ja niin, me oltiin siellä koulussa ja yöllä ja niin. Olis vähän kummottavaa olla siellä yöllä. Siellä koulussa ja näin. Mutta joo, tosiaan. Tämmönen video tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte tämmöset vähän tarina videosta kautta torstainista ja joo, tosiaan vuosi alkaa mua loppuvaisillaan ja näin ja tosiaan saattaa laittaa ehdotuksia olla ihmeessä, että minkälaista videoa haluatte ensi vuodelle ja näin. Tosiaan huomenna tulen tekemään rakettien esittelyvideon. Ja niin, jotenka pysykää ihmeessä kuulolla. Ja tosiaan muistakaa laittaa videoehdotuksia. Ja tehdään tästä mun kanavasta 2020 parempi. Ja muista jakaa tätä kanavaa ihmeessä eteenpäin. Tee se nyt, eikä 15 päivä. Mutta joo, tosiaan. Tämmönen video tällä kertaa ja tosiaan, joo. Ja tosiaan laittakaa ihmeessä ehdotuksia alas, minkälaisia videoita hommaa sitten, että tekisin ensi vuonna ja sellaista. Mä tuun varmaan tekemään kaikkia torstain videoita ja sitten kaikkia semmosia vähän monipuolisempaa videoa, kaikkia haastevideoita ja kaikkia sellaista, mutta joo, eiköhän tässä nyt olisi. Eikö puhutaan tätä jotakin hauskaa? Saadaan tuota 10 minuuttia, eikö ei 10 minuuttia, vaan 5 minuuttia täyteen tälle videolle. Joo, mitä mä teille kertoisin? Joo, tosiaan ensi vuonna on tulossa kaikkia haastevideoita, syön päivän ajan jotain tiettyä ruokaa ja näin. Kaikkia semmoista kivaa on luvassa ensi vuonna. Joo, mutta nyt alkaa olla sopiva aika lopettaa tää video. Ja tosiaan muista ennen kaikkea jakaa kanavaa ihmeessä eteenpäin. Mutta joo, tosiaan. Tykkää video ensi kanavaa sekä jaa eteenpäin. Se on mun puolesta. Moi moi!
Squirrel shit.